Remo täällä on Modernit NHL-legendat sarjan neljännen osan aika, jossa käsitellään yhdysvaltalaisia 2000-luvun NHL-legendoja. Tässä videossa 14 yhdysvaltalaista legendaa, joiden ainoa kriteeri sille, että ne päästään videolle, oli, että ne pelasi NHL:ssä 2000-luvulla jossain vaiheessa. Tässä videossa kaikki esitetyt pelaajat on lopettanut uransa viimeisimpänä näistä vuonna 2013, jotenka puhutaan nyt siis jo aika lailla semmoisista pelaajista, jotka suurin osa koki huippuvuotensa jo 90-luvulla ja etenkin siinä 2000-luvun alussa. Näiden pelaajien joukossa on hyvin monta sellaista, jotka pelasivat vuoden 1996 World Cupissa, joka on siis ainoa modernin ajan Yhdysvaltain arvokisavoitto. Tai no, teknisesti ottaen World Cup nyt on NHL-järjestämä, eikä IIHF:n, mutta kuitenkin USA:n voitto sieltä 96 World Cupista on oikeastaan ainoa kerta, kun Yhdysvallat on voittanut kansainvälisen turnauksen sitten olympialaisten 1980. Siitä joukkueesta se joukkue oli kyllä todella legendaarinen. Ja siitä joukkueesta on siis täällä näytellä nytten palasia, niitä tärkeitä palasia siitä, hyvin monta. Peräti 12, 14. Ja eräältä näkökannalta nämä kaksi, jotka eivät mukana olleet niissä kisoissa, niin ovat tietyltä näkökannalta kaksi huonointakin legendaa, jotka esitetään täällä, elikkä siltä pohjalta. Taso nousee myöskin hyvin paljon, nimittäin edellisen Ruotsi-legendavideon kokonaisuuksien keskiarvo oli 89 tasan, tässä videossa 90,6. Lisäksi monet pelaajatyypit ovat hyvin erilaisia, erityyppisiä pelaajia kuin mitä esimerkiksi tuolla Ruotsilla oli hyvin monta. Ja myöskin sitten mitä Kanadalla oli. On näin nyt lähempänä Kanadaa, mutta silti Jenkeillä on semmosia niille tyypillisiä ominaisuuksia havaittavissa näiden pelaajien joukosta. Jotenka modernit NHL-legendat-sarjan 60-73 legendat. Näistä 14 kolme on sellaista kolme käytännössä niin hyvää, niin legendaarista, että ne on esitetty jo aiemmin. Tai ne ovat jopa NHL 16 tai 15 olleet legendoja. Tai sitten mä oon esitellyt ne jossain legendavideo kolmosessa. Muuten systeemi ihan sama kuin edellisessä Ruotsi-legendavideossa, joten niiltä osin ylimääräiset alkuspiikit voidaan sivuuttaa ja siirtyä asiaan. Ensimmäisenä pelaajana. Varmastikin yhdysvaltalaisen jääkiekkoilun täydellisin pelaaja, mitä se systeemi on tuottanut tähän mennessä. 94 Mike Modano. Modano on ollut legendana nytten sekä NHL 15 että 16. 16 sen arvo oli sentään vähän korkeampi sen takia, koska EA ryssi 15 sen kokonaisuuden, toisin kuin 16. Mutta silti suhteutettuna niin Modano oli kyllä vähän aliarvioitu siinä. Jätkä oli joka vuosi käytännössä Selk Trophy-äänestyksessä. Siellä kärjen tuntumassa, vaikka sitä ei todellakaan koskaan voittanut. Osin johtuen siitä, että samassa ketjussa Modanon kanssa pelasi yleensä vielä parempi puolustuspään Nero, Jari Lehtinen, ja toisaalta sitten, että Modano teki niin paljon pisteitä suhteessa, enemmän pisteet suhteessa Lehtiseen, että ei sitä oikeastaan voi sinne Selk Trophy-pallille oikein työntää mitenkään. 80-luvun lopun Minnesota North Starsin ykkösvaraus lopulta teki franchise-pelaajan mittaisen uran Dallasissa kautta Minnesota North Starsissa, mutta silti yllättäenkin ei koskaan luettu ihan sinne eliittisenttereiden joukkoon NHL:ssä. Niin kuin näin historian saatossa, totta kai Modano palkittiin Hall of Fame paikalla, mutta silti mä huomaan, että NR:issä sitä arvostettiin vähän enemmän kuin mitä NHL-piireissä, NHL:n palkintogaaloissa sun muuta. Ja siksipä sen kokonaisuus nyt tulee näiden NHL 02 ja 09 väliltä niin kaivettuna legendaksi 94 lukemalla ja parhaana pelaajana kokonaisuudeltaan tässä videossa. Modano oli niin monipuolinen, että se rooli voisi vaihdella. Se voisi vaihdella pelirakentajaa ja kahden suunnan hyökkääjä välillä helposti. Mutta se ei ollut ainoat aspektit sen pelissä. Sillä oli myös isokokoiseksi pelaajaksi äärettömän sulava luisteluliike ja sitten lämärin voima. Käytännössä myöskin liikan kovin lämäri hyökkääjälle. Kaikki muut ominaisuudet paitsi fyysisyys 4 tähteä. Modano ei ollut kauhean aggressiivinen, mutta se hoitikin yleensä kiekottoman pelin ennemmin mailallaan kuin kehollaan. Aloitukset 80, eli se on myöskin ihan hyvä keskushyökkääjälle, mutta ei kuitenkaan mikään huippu. Ja 89 kurinalaisuus ei ottanut paljon jäähyä. 88 kestävyys teki pitkän uran vailla sen suurempia loukkaantumisia, vaikka ura lopulta päättyikin loukkaantumiseen. Tosin ikää siinä vaiheessa oli sen verran, että sen voi antaa käydä nyt arvon oikeudesta siihen suhteen, ja eikä se oikein vaikuttanut tuohon kestävyyteen. Kaikin puolin Modano on kuitenkin unelmapelaaja, varmaan se franchise-sentteri, ihan niinku ei vain Dallasille, vaan myös koko Yhdysvaltain jääkiekkoilulle. Pelaajana numero 2. Varmaan semmonen legenda, minkä NRIin voisi kyllä työntää aika helposti, mutta ehkäpä kun tämä herra on pysytellyt mediasta vähän niinku tarkoituksellisesti ulkopuolella, varsinkin sekä peliurallaan että peliuransa jälkeen, niin ehkäpä, vaikka moni haluaisikin, niin jätkää ei tulla NR:ssä virallisesti näkemään legendana. Mutta muuten kyllä 93 Brian Leetch.
Leech oli mulla esitettynä jo legendavideo kolmasessa, nyt päivitetyllä statsilla, eli vähän madalletuilla, etenkin laukomistarkkuuksilla, harhauttamisella ja vähän parannetuilla muilla tietyillä ominaisuuksilla, koska nyt mä sain sen matemaattisen pohjan siihen, enkä vaan huidellut niitä statseja tauluun mielivaltaisesti, niin kuin mä tein vielä legendavideo kolmasessa, vaikka nekin oli aika tarkkoja, koska ne oli periaatteessa otettu vanhoista NRistä, mutta ei matemaattisella pohjalla, vaan mututuntumapohjalla. Ja kun tästä huomataan Brian Leech, niin 88 laukominen pakille on ihan älytön, samoin 93 kädet, ja silti vaikka lähtökohtaisesti hyökkäävä puolustaja, niin silti 89 puolustus on kunnioitettavaa siinä suhteessa, että se on kuitenkin parempi kuin laukominen. Ja luonnollisesti taas hyökkäävällä puolustajalla niin taklaaminen on selkeästi heikoin ominaisuus täällä. Kuitenkin jälleen, jos Modano oli se franchise-hyökkääjä Yhdysvalloille, niin Leech oli sitten se franchise-pakki. Teki pakin tontilta älyttömiä pistemääriä. Siellä on rannalla kaksi tarkkuus 88, syöttäminen 94, hyökkäystietoisuus 94. Ja oli silloin, kun New York Rangers viimeisemmän kerran voitti Stanley Cupin 1994, niin voitti sen Conn Smythe Trophyn sieltä yli Messierin, yli Richterin, yli näiden muiden jätkien. Ja sillä 95 paineensietokyky siellä niin. Luistelu myöskin. Toinen pakille ihan älytöntä tuo, että on 91 nopeus. Se on käytännössä yli sen 90 haamurajan, mihin yleensä useat pakit näissä legendoissa jumittaa, koska niin vaan ne statsit on tässä NRissä tehty silleen. Mutta totta kai sitten kun maailapuolustusta esimerkiksi, niin sitähän ei vanhoissa NRissä. No oli se teknisesti ottaen siellä ja kyllä se oli siellä aggressiivisuuden muodossa, mutta muuten niin se tulee just siitä, että Leech oli etenkin just sijoituksellisesti hyvä puolustamaan, mutta ei niin hyvä käyttämään varsinaisesti mailaansa. Ja siitä tulee peräti 4 pykälää eron puolustustietoisuuden ja maailapuolustuksen välillä. Mutta muuten niin Leech oli fyysisesti aktiivisempi kuin monet uskoikaan. Kyllä se pystyi siihen, vaikka se ei ollut kauhean vahva, niin se kyllä osasi sen. Ja sitten 83 kestävyys, eli yleensä jos on alle 85 kestävyys, niin se tarkoittaa sitä, että on ollut jotain loukkaantumishuolia uralla. Ees jotain. Ja kuten varmaan tässä tilanteessa on käynyt silleen, vaikka tarkallisemmin en muista, että mitä se nyt oikein oli loukkaantuneena, mutta kuitenkin. Jälleen 2 pykälän ero lämärivoimaa ja rannanlaukauksen voiman välillä on kyllä aika kovaa tekoa, mutta näin NHL 05 ja 07 minulle kertoivat. Seuraava pelaaja on ensimmäinen uusi legenda täällä. Ja mä ihmettelen, miksi mä en ole tehnyt tätä jätkää aiemmin, mutta ehkä se johtuu siitä, että se on yksi näistä niin sanotuista voimahyökkäistä, joita tulee aika monta tämän videon aikana vielä esille. Philly Flyersista, 92 John LeClair. John LeClair pelasi Eric Lindrosin kanssa samassa ketjussa yleensä Philly-aikoinaan ja takoi sieltä älyttömiä maalimääriä 90-luvulla. Legend of Doom täydentyi Mick Renbergillä, joka ura oli kuitenkin vähän niin rikkonainen ja mulla ei ollut statsia sen parhaalta vuosilta, joten mä en tehnyt sitä tohon Ruotsilegenda-videoon, vaikka siitä olisi tullutkin ihan ok silloin. Ne oli kaikki tosi samantyyppisiä pelaajia, niin kuin keholtaan, ulkomuodoltaan. Jättimäisiä jätkiä, jotka paino yli 100 kiloa kaikkineen päivineen, mutta silti Leclerc, Lindros ja Renberg oli kaikki sille erilaisia tietysti pelaajana. Mutta Leclerc varsinkin. Niin tästä huomaa jo, että minkälainen jätkä se on tekoa. Laukuminen paras, taklaaminen toisiksi paras. Tyypillinen, isoja maalimääriä mättävä voimahyökkäjä. Puolustus sitten taas selkeästi huonoimpana statsina ja 9-2 kokonaisuuden länttää taulua. Ja tässä kun katsotaan varsinkin tuota pelaajakuvaa voisin mainita, niin se oli alun perin vähän tommonen haaleahko, niin mun piti vähän värittää sitä ja tehdä siitä tommonen vähän elävämmän näköinen. Ja mä onnistun siinä yllättävän hyvin, vaan tommosilla pienillä muokkauksilla. Ja monella tämän videon voimahyökkäillä tulee olemaan kaikki muut 5 tähteä paitsi puolustus. Ja niitä on yllättävän paljon. Kun yksityiskohtaisista statsista huomataan ihan ne tyypilliset voimahyökkääominaisuudet. Hyökkäystietoisuus parempi kuin syöttäminen. Syöttäminen yllättää heikoin käsissä. Reaktiotaidot paras käsissä. Peräti 95. Kyllä Leclerc oli ihan hullu ohjauksissa. Ja tämmöisissä one-timerissa ja kaikissa tämmöisissä myös. Laukominen. Siellä niinku rannelaukauksen tarkkuus 94. Niin se on kyllä snaippi. Se on kyllä jo snaippi. Sitten ketteryys vähän huonompi kuin nopeus ja kiihtyvyys. Tossa mä oisin voinut valita sen, että vois pistää sen tasaan. Mutta enpä kuitenkaan pistänyt tällä kertaa. Tasapaino ja voimakkuus ihan älyttömiä. Leclerc sanottiin, että se saattoi olla liigan vahvin pelaaja. Ja se näkyy tuossa 94 voimakkuudessa. Vaikka Leclerc ei nyt lähtökohtaisesti niin aggressiivinen ollut, niin kyllä se osasi jyrätä porukkaa 89 taklaamisella. Ja vaikka sen urat nyt päättyikin vähän rikkonaisena ja se ei sen yhden loukkaantumisen jälkeen silloin 2000-luvun alkupuolella, niin jälkeen ei oikein ollut enää oma itsensä, niin silti 85-kestävyys on ihan ok tulos, koska 90-luvulla se oli ihan älytön teräsmies. Se pelasi käytännössä kaikki pelit. Ja puolustus sitten tommonen aika perus 77 laukausten blokkauskyky, tommoista voi olettaakin tuossa vaiheessa. Että kyllä se jotain heikkouksia oli löydettävissä, mutta silti noi fraamit. 191 senttiä, 102 kiloa. Ihan biisti. Niin kuin se koko Philin ykkösketju 90-luvulla. Neljäs pelaaja on taas, kun kokonaisuudella lasketaan yksi alaspäin, niin nähty aikaisemmin sekä NHL 16 legendana että mun legendavideo kolmosessa sekä
myös mun uusien legendojen analyysivideoissa. Brett Hull. Mikä tässä Hallissa on nyt tällä hetkellä mielenkiintoista, koska mä oon tästä jätkästä nyt puhunut aika paljon. Mä oon käyttänyt siihen 2 legendavideoa, käytännössä kolmannenkin, siitä en mä puhunut siitä jotain ees. Ja sitten se on ollut NHL-16-vuotias legendana. Totta kai sen statsit näyttää siellä vähän erilaiselta kuin tässä, koska tässä tää nyt on sentään realismia. Se EA-versio on ihan boloksia. Siis se nyt on tietysti oma mielipide, mutta se on kyllä aika boloksia loppujen lopuksi. Jos te menisitte tekee tän legendan just noilla statseilla, niin sen kokonaisuus olisi silloin vaan 90, mutta miksi toi on 91 tossa? Miten se on mahdollista? Mitä järkeä tossa? Koska arvioitu, laskettu kokonaisuus mutin ulkopuolella olisi kuitenkin Brett Hullille 91,45, vaikka se on tossa vaan 90. Miten se on mahdollista? Se on mahdollista sen takia, koska se laukominen on liian hyvä suhteessa noihin muihin. Ja kun hyökkäillä muistetaan se sääntö täällä hutin ulkopuolisesta menukokonaisuudesta, niin jos se menee yli 93, niin se ei vaikuta silloin kokonaisuuteen enää. Ja kun se on tässä 95, niin sehän menee silloin niinku, se ottaa sitä turhaa tilaa pois siltä kokonaisuudelta nousta, koska ei se vaikuta siihen kuitenkaan. Ja näin ollen se kokonaisuus jämähtää hutin ulkopuolella siinä varsinaisessa kortissa, kun katsoo, niin kokonaisuuteen 90. Mutta se on ihan älytöntä. Se on ihan epärealistista. Hull oli paras oikea laitahyökkäjä liigassa, niin kuin näin ollen, koska se voitti Hartin, se voitti maalipörssejä, se teki älyttömiä maalimääriä, mutta sille vaan 90, niin se kuvastaa sitä, että kuinka epätäydellinen pelaaja loppujen lopuksi Hull oli, ja yksipuolinen. Mutta silti, kun laskee sen arvioidun kokonaisuuden silleen, niin kannattaa silti heittää se 91 sinne ennemmin tauluun ihan vaan oikeudenmukaisuuden vuoksi, koska loppujen lopuksi kokonaisuus, niin se pitää myös jossain määrin kuvastaa sitä tähtistatusta. Vaikka onkin vaikka täydellinen pelaaja. Esimerkiksi Modanon kanssa, jos se pitäisi kuvastaa vaan sitä tähtistatusta, niin varmaan 92-93 kokonaisuus olisi paljon loogisempi, mutta nyt se on 94, koska siihen on otettu se, että kuinka täydellinen se oli todellakin. Mutta kun tää Hulli, niin 95 laukominen, 90 kädet, ja sen jälkeen tulee jotain 86, 85, 84 siellä, niin kyllä se kuvastaa todella yksipuolista meininkiä kaiken kaikkiaan. Yksityiskohtaisesti, että sit ootte nähnyt ne aikaisemmin, mä oon vähän muokannut niitä. Esimerkiksi viime vuoden 99-reaktiotaidot on laskettu 97, koska mä nyt otin sen periaatteen, että mä en mitään 99 enää anna kenellekään. Saman hyökkäystietoisuutta. Siellä 97 syöttäminen 88, joo. Ja laukumisessakin vähän laskettu joka paikkaa, ja, mutta luistelussa on noustu, koska mä katsoin nyt vanha tänärit ne statsit sieltä ja sanoin, että 86 luistelu on lähtökohtaisesti ihan oikeutettu sinne. Myöskin uransa loppupuolella varsinkin niin Hulli oppi vasta puolustamaan, ja nyt se näkyy tuossa 86 puolustustietoisuutena. Se sai jopa ääni jossain selkääänestyksessä just silloin 2000-luvulla varsinkin, koska se ei enää tehnyt silloin isoja maalimääriä esimerkiksi. Ja fyysisyyskin vähän yllätti loppujen lopuksi, mutta kestävyys 90 kuvastaa sitä, että joo, todellakin. Pelas tosi pitkän uuran vailla loukkaantumisia oikeastaan, ja kurinalaisuus 90 ettei ottanut paljon jäähyä. Kyllä noin 4 ekaa pelaajaa oli aika nopeasti käyty, koska ne nyt oli 3 niistä nähty aikaisemmin, mutta nyt tulee uusi nimi ja kaikki loput 5-14 on uusia legendoja, kun ensimmäisenä tämän videon maalivahti, Mike Richter. 91 kokonaisuudella lähtökohtaisesti Richter saa tässä kohtaa paremman kokonaisuuden kuin mitä sen lähtökohtaisesti olettaisin saavan myös NRissä, koska NRissä sen Vesna Psurofi-äänestyksessä niin saisi olla sen kokonaisuus vaan 90, mutta loppujen lopuksi NRissä, mitä mulla oli, niin 91 on siellä oikeutettu. Oikeastaan Richter oli sitä parempi, mitä paremmissa joukkueissa se pelasi. Se muistetaan 96 World Cupista käytännössä yksin nuoresi Kanadan. 94 Rangersin voittaa se Stanley Cupin, se käytännössä yksin voitti niitä pelejä. Varsinkin New Jerseyä vastaan käydyissä sarjassa. Ja tässä näkyy lopputulos. 88-89-91-91. Ja tarkemmin tuo pelaajakuva nyt oli vähän huono. Mä en löytänyt mistään oikeastaan mitään tälle Richterille. Joudun ottaa jonkun All Stars-pelaajakuva jostain 90-luvulta, mutta en sano mitään varsinaista Rangersin kuvaa kaivettua mistään, mutta kääpiö maalivahti Richter oli erittäin niin kuin atleettinen. Ja se näkyy tuolta 92 reboundeista, 92 nopeudesta, 92 läpiajoista. Ja semmoinen oli Richter. Sen piti tehdä vähän niinku itsestään isomman. Ja se teki sen olemalla liikkuvampi kuin muut kanssa torjujansa niin sanotusti. On siellä yksi heikko juttu totta kai 85 kestävyys, eli Richter yllättäen maalivahdille, niin loukkaantumisista kärsi sitten uran loppuvaiheessa ja ei oikein pystynyt auttamaan joukkuetta niin hyvin kuin olisi halunnut loukkaantumisista johtuen. Myöskin peruspohjois-amerikkalaisen tyylin yksi parhaista mailapelissä. Myös NHL-maalivahdeista silloin kun pelasi. 86 syöttäminen, 86 pelin avaaminen. Heikoiminen reflekseistä mailla korkein, jälleen se korkea. Se on kyllä aika ihme, jos on heikoimpina reflekseistä yleensä joku muu kuin joku jompikumpi korkea. On se hanska tai maila.
sitten tuota muuten niin pelisilmä 88, koska kestävyys ei lähtökohtaisesti vaikuta suttikorteissa. Pelisilmä 88 on oikeastaan sen suhteen, että se oli niin lyhyt, se ei pystynyt näkemään ympärilleen. Kato, kun jos tuli maski, niin se oli kyllä sen maskin armoilla aika vahvasti aina. Mut semmoinen Richter on kyllä mun mielestä aliarvostettu ja on mun mielestä kyllä muidenkin, mutta tässä kohtaa ehkä vähän on korjattu sitä sapluna. Kuulentena pelaa aina kokonaisuudella 91 seuraava voimahyökkääjä Keith Tkachuk. Tkachukin poika Matthew Tkachuk varattiin kuudentena Calgaryin menneen kesän varaustilaisuudessa. Ja tämä on siis hänen isänsä, joka oli pelaajana vähän enemmän semmonen ronskimpi, niin sanotusti, kuin mitä Matthew tulee olemaan. Kun tästä huomataan taas tyypilliset voimahyökkäjän ominaisuudet. Laukuminen paras, taklaaminen toiseksi paras, puolustus selvästi huonoin. Kun puhutaan siis hyvistä voimahyökkäistä. Huonoilla voimahyökkäillähän yleensä taklaaminen on paras, mutta tässä semmoisella, jotka ei ole tähtistatuksen voimahyökkäjä, mutta lähtökohtaisesti 90-luvulla Keith Tkachuk oli NHL:n paras vasen laitahyökkäjä. Ainakin tuotannollisesti. Vaikka se pelasi jossain Phoenixissa kautta Winnipegissä siihen aikaan, niin kyllä se pystyi tekemään älyttömiä maalimääriä, vaikkakin sillä oli selkeitä heikkouksia, kuten huomaa, kurinalaisuus brutaali 65. Kiloja kyllä löytyy 106, se on kyllä aika solid, mutta jälleen käsissä reaktiotaidot parhaimmat, hyökkäystietoisuus selvästi korkeampi kuin syöttäminen, laukomisessa rannelaukauksen tarkkuus paras, luistelussa jälleen ketteryys huonompi kuin kiihtyvyys, nopeus, tasapaino paras, fyysisyydessä voimakkuus paras. Tää on aika semmoista sapluulan toistoa suhteessa Leclerc, mutta Leclerc oli parempi käytännössä kaikessa, paitsi luistelussa, totta kai. Tkachuk oli vähän nopeampi. Myöskin puolustuksessa, kun katsoi NR08-09, niin löysi, että puolustuksessa siellä oli yllättävän korkeat laukausta blokkaamista jostain syystä. Ja sen lisäksi se pelasi ajoittain sentterinä, vaikka se totta kai tykkäsi pelata enemmän laidassa, mutta sentterinä niin aloitukset 80 peräti sieltä. Yleensä Tkachukia saatettiin käyttää aloituksessa, vaikka se nyt oli lähtökohtaisesti laituri. Ja sen myötä niin sen pelipaikka joskus sotkettiin NR:ssä sentteriksi, kun katsottiin, että kuinka paljon se oli kauden aikana ottanut esimerkiksi aloituksia. Mutta siis pelipaikka nyt vaihtelee ennemmin vasenlaita kautta keskushyökkäjä. Jälleen siis kaikki muut paitsi puolustus 5 tähteä kuin puolustus 4. Jatketaan 91 ja jatketaan tämän videon toisella puolustajalla 4. Darian Hatcher. Darian Hatcher on yksi viimeisimmistä jyristä, hyvistä jyristä NHL:ssä. Puolustavana puolustajana, taklaaminen paras statsi, heikot offensiiviset statsit ja silti 91 kokonaisuus oikeesti. Totta kai te voisitte väittää, että no se ei Weber nyt olisi tämmönen ja tämmönen, mutta kyllä loppujen lopuksi jos puhutaan kiekollisesti, niin Weber oli kyllä vähän parempi kuin mitä Hatcher. Puhutaan kiekollisesti, niin Tsaarakin oli jopa parempi kuin Hatcher. Hatcher oli siis ihan täysi oman pään mörssäri. Voisi käyttää käsitettä peruspakki. Mutta miten peruspakki voi olla noin hyvä? Koska se oli vielä 90-lukua, koska se oli vielä mahdollista vanhassa NHL:ssä 90-luvulla, 2000-luvulla. Silloin sai vielä koukkia mielivaltaisesti. Hatcher edustaa sitä, mitä joku Tim Hortonikin oli jo joskus 60-luvulla. Ja se oli yksi viimeisimmistä sen suhteen. Järkälemmäinen jättiläinen, 196 senttiä, 106 kiloa, oli yksi liigan parhaimmista fyysisistä pelaajista ja pystyi siis aivan täysin tuhoamaan porukkaa kentällä. Hatcher muistetaan Dallasin kautta Minnesota North Starsin organisaatiossa, pelasi myös vähän Detroitissa ja uran lopun Philadelphiassa, mistä sai vähän turhan paljon rapaa niskaansa ollen edustavana työsulun jälkeen siellä vaan pelailen yhä. Sen niin sanotun vanhan NHL:n edustajana. Silloin Hatcher oli se, mitä yleensä siitä ajatellaan, peruspakki. Mutta 90-luvulla Hatcher oli yksi liigan parhaista puolustajista, näin yleisesti ottaen. Se osasi puolustaa kaiken kaikkiaan, vaikka siitä muistetaan etenkin se sen koko ja sen se fyysisyys. Sillä on myös sellaisia ominaisuuksia, mitä ihmiset on vähän aliarvioinut sen suhteen, niin kuin esimerkiksi luistelu. Hatcher suorassa luistelussa, niin se oli ihan ok nopeus pakille sillä, vaikka se nyt näytti vähän kömpelöltä, kuten huomaa, että tuossa on 87-85 ero ketteryden ja muiden välillä tuossa. Mutta taas siellä fyysisyydessä 93 tasapaino, 93 voinnakkuus, 91 taklaaminen ja ainoana näistä legendoista, minkä mä oon tehnyt ja minkä mä tuun näissä videoissa näyttämään, niin tappelutaito yli 85 lukemalla 87, eli se kuvastaa jotain. Ja myöskin tuo 67 kurinalaisuus kuvastaa myöskin jotain, eli boksia tuli. Mutta Hatcher varsinkin pudotuspeleissä selkeästi otti vähemmän niitä jäähyjä. Hatcher tunnisti tilanteet myöskin ne, että mistä ei sitä jäähyä vaan kannattanut enää ottaa.
Myöskin muita puolustavampakin ominaisuuksia havaittavissa. Heikot laukaisun tarkkuudet, heikot harhauttamiset, heikot reaktiotaidot. Ne on siellä niin. Ja näin ollen tiedätte taas vähän enemmän Hatcherista ja siirretään eteenpäin viimeiseen 91-seen. Sillä tämän viimeisen 91 kanssa, jos puhutaan Yhdysvaltain kansallissankareista jääkiekkoilussa, niin mitä sieltä löytyy? Yksi semmonen nimi, joka tulee ihan ensimmäisenä mieleen, on Tony Amonte, joka ratkaisi 96 World Cupin voittomaalilla kolmannessa pelissä Kanadaa vastaan. Tony Amonte ei ollut voimahyökkääjä, se oli ennemmin just tämmönen sniper-tyyppinen pelaaja, kun täällä taklaaminen ja puolustus on selkeästi huonoimpia, puhtaasti offensiivinen pelaaja Tony Amonte. 91 luistelu, 91 laukuminen, 90 kerti kuvastaa sitä, että kyllä jätkällä oli myös aika hyvä luistelukin suhteessa, jos kertaa on sniper ja luistelu on tasossa laukumisen kanssa. Tony Amonte tako Chicagossa älyttömiä maalimääriä 90-luvulla ja oli yksi liigan parhaista oikeista laitahyökkäistä siihen aikaan, mutta vielä 96 World Cupissa. Se ei ole vielä saamuttanut minkäänlaista legendaarista statusta. Kun sitten taas 2000-luvulla mentäessä oli. Tää pelaajakuva on, kuten monet näistä, niin viimeisimmiltä vuosilta, toi on Kälkäristä. Mut jälleen tähdistäkin huomaa, että mikä noissa odotussa kortissa jo, että kaikki muut on 5 tähteä paitsi puolustusfyysisyys 4. Tästä ei kuitenkaan pidä sekoittaa, että tää Monte olisi jotenkin ollut heikko. Niinku omassa päässä 86 puolustustietoisuus on solid, legit. Mut 78 laukausten blokkaaminen nyt ei oo ehkä ihan kauhean vahvimmista päästä. Kestävyys jälleen 90, elikkä tiedätte jo mitä se meinaa tässä vaiheessa. Mutta ei ollut niin aggressiivinen, vaikka oli fyysisesti ihan keskiverto vahva. Varsinkin se ottaa huomioon koko, joka oli 183 senttinen vaan. Jätkällä oli hullut kädet. 93 harhauttaminen, 92 reaktiotaidot. Pelisilmä jäi vähän jälkeen, mutta se on ihan luonnollista noille sniperilaitureille. Mut luistelussa varsinkin 94 kiihtyvyys oli ihan älytöntä. Amonte, Modano, kaikki tämmöset nopeet pelaajat. Mä tykkään tehdä just näitä nopeita pelaajia. Ne on tosi mielenkiintoisia tehdä mulle itselleni. Just tämmösiä jätkiä, niin toivoisin, että olisi jossain NRS, hutissa. Just varsinkin niinku käyttämään, koska ne on just niitä optimaalisia legendoja käytettäväksi. Kyllä te tiedätte. Ja Amonte on yksi niistä optimaalisimmista. Pudotuskokonaisuuteen 90 ja viimeinen Hall of Fameri tässä videossa on Phil Housley. Miten Hall of Famer Phil Housley on vaan 90 täällä? Totta kai, Brett Hall of Famessa se oli lähtökohtaisesti 90 myös. Mutta loppujen lopuksi, kun te katsotte noita statsejä, niin mun on tässä vaiheessa vähän pakko tunnustaa Housleyn kohdalla, että mä oon huijannut. Totta kai, Housley oli ihan älytön offensiivinen pakki. Minkälaisia pistemääriä se teki. Vaikkakin se pelasi joskus ihan vaan hyökkääjänäkin, koska sillä oli niin kova offensiivinen pelisilmä, mutta entä omassa päässä? Jos tuolla on yksi statsi, mikä on vähän epärealistinen, niin se on puolustus. Mä oon vähän boostannut sitä. Se on 88 täällä. Ja se ei oikeastaan olisi realistinen lukema. Jos mä saisin päättää, niin se olisi 85. Mutta sattumalta sillä arvolla Housleyn kokonaisuus olisi ollut vaan 88. Mikä on Hall of Famerille aika säälittävän vähän, mutta se on kyllä totuus Housleysta. Se oli tosi yksipuolinen pelaaja, yksipuolinen pakki, hyökkäävä pakki. Ei ne hyökkäävät pakit vaan saa mitään hyviä kokonaisuuksia sieltä. Ei mitenkään, kun ei niitä puolustustietoisuudet riitä mihinkään, kun se puolustustietoisuus vaikuttaa niin paljon siihen kokonaisuuteen. Ja niin kävi nyt Housleyn kanssa. Totta kai 90-luvistelu, 87 laukominen, totta kai tämmöiset jutut. Mutta silti, miten heikko voi fyysisesti olla Hall of Famer pakki? 178 senttinen puolustaja, jolla on 76 taklaaminen. 2,5 tähden fyysisyys. Ja joku puolustustietoisuus, mailapuolustus 89. Not. Mutta mä oon varma, jos EA on ikinä tekemässä Housleysta legendaa NRI, niin ne boostaa sen puolustustietoisuuden kanssa myöskin. Niin kuin minä tässä tilanteessa, koska ei sitä Housleya voi vaan läntätä millään 88 huttiin. Se on ihan älytöntä. Kaikki kattelisi Hall of Famer pakki. 88. Koska Housleyn vahvuudet oli ihan jossain muualla kuin oman pään pelaamisessa. Se saattoi olla joskus jopa ihan hukassa omassa päässä. Jopa urata loppuvaiheessa kokeneena pelaajana. Mut muuten kuin puolustustietoisuus, laukaista blokkaaminen ja mailapuolustus, niin tää on kyllä ihan legit. Kaikki muut statsit on ehtaa itiään siellä. Kuten 93 harhauttaminen, 93 syöttäminen, 86 rannelaukaisen tarkkuus. Ei sillä ollut kovaa vetoa, mutta se oli kyllä tarkka. Ja sitten joku 92 ketteryys, 91 nopeus. Ne on semmosia ominaisuuksia, millä Housley lopulta pääsi Hall of Fameen, vaikka se joutui odottamaan, mitä se oli, 10 vuottako? Ne on käytännössä siis 7 vuotta. Hull ja Housley oli tän videon tämmösiä vähän muokattuja, huijattuja poikkeuksia, mutta muut ei, kun tästä mennään kymppipelaajan, joka poikkeaa muista tähän astisesti, myös jollain tavalla oikeastaan enemmän tai vähemmän holtittomilla voimahyökkäjän statseilla Bill Guerin. Mikä ihmeellinen epätasapaino noissa statseissa? Siellä on kädet toiseksi huonoin ja luistelu on paras, mutta silti jätkä on voimahyökkäjä.
tosin puolustus on huonoin, mutta taklaaminen on vasta kolmanneksi paras. Ja kädet toiseksi huonoin. Gerinin kohdalla joukkueen valitseminen oli taas tosi vaikeeta. Mä päätin lähteä liikkeelle siitä, mikä oli sen eka joukkue NHL:ssä, eli New Jersey Devils, vaikka se kyllä kierteli NHL:ää pitkän pätkän. Ja tossakin toi pelaajakuva on Philadelphiasta, missä se osallistui vaan harjoitusleirille ja sitten päätti, että lopettaa uransa, koska ei nyt enää pystynyt pysymään perässä siellä. Gerinin mitat on myös ihan solidit, 188 senttiä ja 100 kiloa taas. Ja taas kaikki muut 5 tähteä paitsi puolustus, vaikka kädet on lähtökohtaisesti aika heikkoja, koska sillä on vaan 86 syöttäminen. Joo, Gerinin pelisilmä oli aika ummessa uran ajan, ei siinä mitään. Se ei oikein löytänyt syöttöpaikkoja omille jostain syystä. Mutta sillä oli jotain semmoisia ominaisuuksia, mitkä teki siitä kuitenkin isojen maalimäärin mättäen, varsinkin 0-1-0-3. Ja nää 2000-luvun alkuvuodet oli ihan ok Gerinillä, ja se oli pari kautta, voisi sanoa, että se oli liigan eliitissä, mutta se pari kautta ei riittänyt siinä, että se olisi saanut sen kokonaisuuden 91 tai 92 sieltä, vaan tässä vaiheessa 90 kokonaisuuteen tarvii 3,5 kautta tämän laskemiseen, ja se ei riittänyt, kokonaisuus laski 90. Mutta mitä tällä Gerinillä sitten oli? No, sillä oli ihan hyvää kahden suunnan peliä voimahyökkäälle. 86 puolustustietoisuus, 83 laukausten blokkaus, 88 mailapuolustus, joo. Laukumisessa se veto oli kova, mutta se ei ollut niin tarkka, se ei tehnyt sillä niin kovia maalimääriä uransa läpi. Mut luistelussa Gerin 92 nopeus, kyllä, siinä se oli solidi. Ja myöskin muistakaa, että tasapaino, kun on voimahyökkäjä kyseessä, niin siellä sitä vaan parantaa siinä. Ja siellä on 89 taklaamista ja 88 aggressiivisuutta, eli kyllä oli jyräjätkä myös. Ja sitä oli joskus NHL:ssä, oliko se nyt 2004 vai 05, missä siinä oli painostarttia pelin alussa, niin se näytti pätkän Gerinistä, kun se taklaa porukkaa. Mulla taitaa olla se jossain NRin klassikon täysistuntovideollakin jopa se pätkä jossain. Mut sitten missä tullaan just niin Gerinin heikkouksiin sen pelirakentelun lisäksi, niin oli taas jäähyherkkyys seiden yksi kurinalaisuudella. Mutta en mä tiedä, voiko tästä löytää niin isoja heikkouksia sitten loppujen. Totta kai se nyt ei ollut niin kokonaisvaltainen pelaaja, mutta aika solid kuitenkin lähti se 90 sieltä tulemaan noilla kahden suunnan peleillä sun muilla, vaikka se olikin se jäähyherkkyys siellä oikeastaan koko ajan. Itse asiassa mä olisin antanut Gerinille 87 syöttämisen, mutta vanhan tänärit sanoivat jotain muuta, ne sanoivat, että Gerin ei vaan osaa syöttää, ja mä pistin sinne sitten se 86 sitten. Pelaajan 11/14, ja siirrytään kokonaisuudessa jälleen pykälällä alaspäin, kun tulee toistaiseksi vasta toinen sentteri pelirakentaja Mike Modanon jälkeen, ja se on, nyt muistaa lausua sen oikein, toisin kuin NR07 täysistunnossa, Doug Waite. Sinähän on 07-videossa mä lausun sen White. Niin kuin mä oon oikeastaan aina jotenkin tottunut lausua sen White, mutta se on oikeasti Doug Waite. Täälläkin huomaa, että Waite oli yllättävän yksipuolinen pelaaja, vaikka se saa sen 89-sentteri pelirakentelun sieltä, mutta Waite pisti ihan älyttömiä syöttömääriä uransa aikana, vaikka se ei nyt muuten ollutkaan kauheasti paras valoisa, mutta se oli se ultimaalinen jenkkikiekkoilun pelin rakentaja. 93 käsillä, kun seuraavaksi tulee vasta joku 87 luistelu sieltä, niin se kuvastaa jotain. Se kuvastaa myöskin sitä, että miksei saa sieltä kovempaa lukemaa tauluun. Ja totta kai yksin oikeutetusti parhaimpana ominaisuutena ylivoimaisesti 94 syöttäminen. Siihen ei taida päästä tässä videossa kuin Brian Leetch, muistaakseni, ja näinpä onkin. Eli paras hyökkäjä sitten täältä. Ja 94 syöttäminen on aika harvinaista yleensä, että siihen kyllä vaatii oikeasti jotain, varsinkin hyökkäjällä. Mut Waite pääsi siihen. Kattokaa vaikka se syöttöstä, että ne on ihan älyttömiä. Varsinkin jossain 90-luvulla, missä nyt ei pistemäärät ollut niin korkeita kuin esimerkiksi oli vielä muutama vuosi aikaisemmin silloin. Waite niin 180 senttisenä pienikokoisena äijänä niin ymmärrettävästi vaan 81 aggressiivisuus siellä, mutta lähtökohtaisesti oli kuitenkin yllättävän vahva luistelijana. 87 voimakkuudesta sekä tasapainosta ja sitten nopeudesta tietysti vaan 87, mutta sitten kiihtyvyys, ketteryys 88. Toikin on tyypillinen ennemmin voimahyökkäjän ominaisuus. Toikin, että ketteryys on kovempi yllättäen kuin nopeus, niin se on jo pelirakentajan ominaisuus. Se, että se on vähemmän kuin nopeus kiihtyvyys, niin sitten se menee jo vähän enemmän voimahyökkäjän ominaisuudeksi. Muutenkin kiekon käsittely on ihan eliittiä niin kuin alusta loppuun. Veto ei se tehnyt paljon maaleja, ei se voi oikeastaan olettaa enemmän kuin 86. Kurilaisuudessa ei mitään ihmeellistä tällä kertaa, mutta osas pelata myös hyvää kahden suunnan peliä. 87 puolustustietoisuus, mutta sitten myöskin se, että sentterinä vaan 79 aloitukset, niin onhan se ihan ok, ei se mitään ihmeellistä kuitenkaan ollut. Joten tässä oli Waite. Ja viimeiset 3 pelaajaa jäljellä, ja nyt tulee sitten ensimmäinen tämän 12 pelaajan muodossa, joka ei ollut siinä Yhdysvaltain 96 World Cup-joukkuessa. Sen sijaan tämä pelaaja oli 90-luvulla jossain toisessa mestaruusjoukkuessa. Hyvin epätodennäköisesti tämä joukkue oli Suomessa ja tämä joukkue oli IFK. Mutta lopulta jätkä päättää uransa 3 Stanley Cupin mestarina, Brian Rafalski. Rafalski on viimeinen puolustaja tässä videossa, ja se on jälleen hyökkäävä puolustaja. Eli tässä videossa oli 3 hyökkäävää pakkia ja 1 puolustava pakki. Esimerkiksi Ruotsi-legenda videossa,
siinähän oli 3 kiekollista pakkia ja 1 hyökkäävä pakki, eli kyllä tässäkin huomaa jotain. Mä olisin voinut tehdä vielä lisääkin hyökkäävä pakkia, varsinkin jonkun Matthew Schneiderin sieltä. Kun niitä muilla, niin ei mulla ollut kauheasti kiinnostusta tehdä niitä muita. Hyökkäävi pakkeja jenkeille siis. Kun Rafalskista nähdään, että tyypilliset hyökkäävän pakin ominaisuudet on siellä. Kädet on paras ominaisuus, taklaaminen on huonoin. Jälleenkin mun täytyy sanoa, että mä oon pikkasen huijannut ton puolustustietoisuuden kanssa. Jos mä olisin päättänyt, niin se olisi ollut 88. Mutta mä nostin sen 89 kokonaisuuteen sen legendan sillä, että mä pistin sinne 1 pykälän lisää puolustustietoisuuteen, koska vanhat NRit viittasi siihen, että sen on saatava se 89 kokonaisuus sieltä ulos. Ja niin mä tein. Jotenka Rafalski, hyökkävä pakki, ikä 25, eli vielä 25-vuotiaana se luokiteltiin tulokkaaksi, koska ura lähti vähän hitaasti käyntiin. Se oli Suomessa, sitä kai älyttömät pisteet IFK-99, ja lähti sitä NHL ja otti heti vakiokokoonpanon paikan New Jerseystä. Vaan 3 tähden fyysisyys, 79 taklaaminen aggressiivisuus, joo. Vaikka lopetti uransa kuitenkin yllättävän aikaisessa vaiheessa kesken sopimuskauden Detroitissa. Palasi vielä muutama vuosi myöhemmin pelaamaan 3 mitätöntä peliä ECHL:ssä, koska miksipä se ei. 90 luistelussa oikeastaan joka puolella, se oli Rafalskin yksi vahvuuksista, loistava luistelija. Ja sitten myöskin kiekon käsittelyssä parhaimpana ominaisuutena 91 syöttäminen, eli näinpä näytti. Yleensä pakeilla on syöttäminen ja kiekohallinta aina yhtä paljon. Ja samoin hyökkäystietoisuus, mutta tässä suhteessa vanha tänärit näytti, että pistä se syöttäminen nyt 1 pykälä paremmaksi sieltä, ja näin mä pistin. Veto jälleenkään, niin ei se ollut mistään kovimmasta päästä tarkka kuitenkin. Joten siinä Rafalski pähkinän kuoressa. Eipä sitä enempää, olisi toki voinut joukkueeksi valita vaikka Detroitinkin, mutta loppujen lopuksi pelejä kertyi New Jerseyssä enemmän, pisteitä enemmän, kaiken puolin siellä oli valtaosa sitten NHL-urastaan. Vaikka tosin Rafalski kotoisin Michiganista, niin luonnollisesti sitten halusi pelaamaan Detroittiin sitten myöhemmin. Ja vieläkö yksi New Jerseyn legenda? Siis herranen aikaisen, tässä on tullut Gerin, Rafalski. Ja vielä viimeisenä 89 kokonaisuudella vasen laita hyökkää, 2 suunnan hyökkää, oho, Brian Ralston. Ja Ralston oli myös mukana siinä Yhdysvaltain 96 World Cup-joukkuessa, vaikka tämänkin statsit on vähän epätasapainossa. Tämä on epätyypillinen jenkkipelaaja. Laituri, 2 suunnan hyökkää. Tosin Ralstonhan pelasi myös joskus sentterinä, totta kai. Ja ehkä sen olisi kannattanutkin pelata, tosin se aloitukset ei ollut niin vahvoja, sen takia se ehkä ei pelannutkaan sillä pääsääntöisesti. Mutta silti, 89 puolustus, paras ominaisuus. Tässäkin me jouduin vähän antaa myöten, koska vanhat tänärit näytti, että Ralston ansaitsisi tasan 88 legenda kokonaisuudeksi. Mutta sen puolustustätsit oli vaan niin hyviä, että ei se voinut välttää sitä, että se nousi sinne 89. Melkein 90kin. Mutta mä saan sen vältettyä. Ja nyt tää näyttää vähän realistisemmalta. Brian Ralston siis 86 taklaaminen huonoin, mutta silti 89 luistelu, 89 puolustus on parhaimpina sieltä. Tosi epätyypillistä. Isokokoinen jätkä, 188-97 kilonen. Kun puhutaan 2 suunnan hyökkäistä, niin nyt ollaan siinä 2 suunnan hyökkäjän tonteella nyt sitten. Vaikka sitä roolia ei tässä videossa ollakaan vielä oikeastaan nähty, vaikka Modanollakin on yhtä hyvä puolustustietoisuus itse asiassa Ralstonin kanssa, niin silti Ralston oli vähän enemmän tai vähemmän kömpelömmän näköinen pelaajana, vaikka se oli kuitenkin tosi tehokas. Kuten tästä nähdään, tämä on itse asiassa niinku pakin näköiset statsit suunnilleen laukomisessa. Tosi hyvän pakin. Lämärivoima 91, Ralstonilla oli kova tykki. Mut silti noi tarkkuudet. Ja lämärin tarkkuus parempi kuin Rannari. Vaan 87 syöttäminen onhan se nyt parempi kuin Gerinillä, mutta kuitenkin. 88 kurinalaisuus, hyvin ei ottanut siis paljon jäähyä. 90 kestävyys, pysyi terveenä. Yllättävän hyvä sitten fyysisyys myöskin näin yleisesti. Oli vahva pelaaja isokokoisena ja paljon kiloja omaavana pelaajana, koska siis useimmat näistä jenkkipelaajista vaan niin, niillä oli niin hirveä lihasmassa. Niin ne kilot oli kyllä just ton näköisiä silloin. Ja vielä puolustuksessa 78 aloituksesta oli se, mistä mä puhuin, että olisi voinut parempiakin olla. Mut sitten nopeudessakin vielä. Ralston oli myös nopea, 91 nopeudellakin vielä siihen päälle. Ja kun nämä kaikki ominaisuudet yhdistetään, niin totta kai ei siitä voi saada vähempää kuin 89. Viimeinen pelaaja tässä legendavideossa pudotetaan kokonaisuuteen 87 saakka, Adam Deadmarsh. Päätetään voimahyökkääjään, jolla yllättäen taklaaminen tasossa parhaan statsin kanssa puolustus huonoimpana. Oikea laita voimahyökkääjä, kätisyys oikea, potentiaali top 6 hyökkääjä, totta kai se oli siellä, mutta ei niin pitkään kuin olisi niin sanotusti ansainnut. Deadmarshin ura päättyi 2002. joulukuun 15. päivä aivotärähdykseen. Siinä vaiheessa Deadmarsh oli matkalla kohti uransa parasta kautta, oli tehnyt käsittämättömät 13 maalia jo 20 pelissä, mutta niin vain ura tuli päätökseen 27-vuotiaan. Deadmarsh voitti 1 Stanley Cupin silloin Coloradossa 96, mutta kaupattiin siinä Rob Blakein blockbuster-tradeissa Los Angelesiin, jossa näytti olevan sitten tulossa uranne parhaat vuodet, mutta niitä ei ikinä Deadmarsh ehtinyt kokea. Ja sen myötä tää legenda ei myöskään päässyt nousemaan ikinä yli sen 87, niin kuin esimerkiksi nyt 88, jos se olisi ehtinyt pelata sen kauden, jos se olisi ehtinyt pelata vielä monta vuotta. Joten Deadmarsh on jälleen, niin kuin päätettiin,
Kanadan legenda video Pertutsiin, niin myöskin Deadmars on vähän niinku se traaginen lopetus. Kuten näistä ominaisuuksista näkyy, niin kyseessä oli erittäin laadukas voimahyökkääjä, mutta taas perus voimahyökkääjä ominaisuuksilla. 70 kurinalaisuus, jäähyherkkyys, harhauttaminen heikompi kuin reaktiotaidot, laukausten tarkkuudet ei niin kovia kuin laukausten voimat tässä vaiheessa, koska Deadmars ei ollut niitä liikan parhaimpia voimahyökkääjä kuitenkaan. Oli nopea, oli fyysinen, mutta silti 70 kestävyys kuvastaa sitä, että ura päättyi ihan liian aikaisin. Ja näin. Se oli siinä. Tämä oli siis Yhdysvaltain legendavideo modernit NHL-legendat sarjassa. Vielä 2 osaa tästä, ja sitten tulee nyt paljastus. Vielä 1 legendavideo. Legendavideo 7. Saattaa olla mun viimeinen legendavideo, mitä mä ikinä teen, varsinkaan niinku omiin legendoihin pohjautuen. Koska mä en usko, että mulla on enää NHL 17 aikaa tehdä omiin legendoihin. Tää samalla menetelmällä. Tältä sen kunniaksi legendavideo 7 tulee olemaan yllätyslegendavideo. Se tulee olemaan kaiken kulminoittava legendavideo. Niin kovaa materiaalia. Siinä tullaan näkemään, että mitään legendavideoita ei sen jälkeen tarvii enää tehdä. Mutta olihan tässäkin legendavideossa laatua. Siinä oli enemmän laatua kokonaisuudessaan kuin Ruotsin legendavideossa. Kokonaisuus keskiarvo siis 90,6. Tosi vielä Kanadan legendavideossa oli vielä paljon kovempi. Siinä oli supertähtiä. Oli tässäkin. Mutta tässä oli yllättävän paljon näitä voimahyökkääjiä. Joten näkemiin tältä erää.